Siinäpä Samsungin älytelekkaria ja tämmönen kaukosäädin. Ja tuli huomattua semmonen jännä jutska tuossa, että täällä voi noita mainoksia ohittua aika hyvin. Elikkä tuosta kun painittaa, sitten mennään takaisin tuohon. Elikkä näytän miten tämä homma toimii tässä MTV. Mikä tämä katsomo vaan ruutu vaan mikä liikkää. Mutta tuosta kun painetaanpas pialle tuo jakso ja sitten tähän tullaan nämä mainos 1/5. Ja toisen mainoksen kohdalla kun painaa tuosta retuun kohta. Ei tarvitse katsoa kaikkia näitä viittä. Ei tämä ykkösen kohdalla, mutta otapas hetkinen. Nyt painan tuosta exit. No. Sitten menee takaisin tuonne ja saman tien sitten sama juttu pialle. Niin vaan, play. Ja nyt se näyttää nyt se menikin suoraan tähän ohjelmaan. Näin. Ja sitten sama juttu kun tuolla tullaan mainoksia välillä, niin tähän kun tullaan se joku 1/5 tai tämmönen, niin kakkosmainoksen kohdalla painat tästä retuun ja sitten välittömästi painat taas playtä pialle sen. Niin sitten se saattaa näyttää yhden mainoksen maksimissaan. Tai sitten niin kuin nytkin meni suoraan tähän ohjelmaan. Että tälleen, jos nämä mainokset vähän ärsyttää, niin tämmöisellä pikkukikalla näitä voi jostain syystä tässä Samsungin älytelekkarissa ohittaa. Jep.